Moy, para sa practice video natin yan, itry nating sumagot ng mga situations that requires us to react in Finnish. So, reagoy suomeksi. Disclaimer lang po, I'm a Finnish language learner. Still learning the language and I'm trying to learn the language. It is just a practice video. So, malamang madami po tayong mga pagkakamali or mistakes in this video. But let's just make Finnish language learning fun. So, let's start our first task. Reagoy suomeksi. Oko, nyt aloitetaan. Meidän ensimmäinen tilanne on tässä. Voinko lukea? Olet sairaana ja sinulla on ollut vatsataute koko viikonloppuun ja sinun täytyy soittaa pomolle. Mitä sanot? Terve, Mesael puhelimessa. Ikävä kyllä, mutta en valitettavasti tulla töihin tänään, koska minulla on ollut vatsatauti viikonloppuna ja minulla on huono olo edelleen ja todennäköisesti en tulla sitten tänään. Voin sitten lähettää teille viesti, kun minun olo paranne ja toivottavasti tämä ei vie suurta haittaa teille. Kiitos paljon ymmärryksestä. Sana okay on. Okay, let's go now to the second tilanne. Or toinen tilanne. Sinulla on siitipulloallergia. Kysy neuvoa apteekista ja mitä sanot? Okay. Hei, voisitko auttaa mua, koska etsin käsikaupalääkettä. Nyt tällä hetkellä minulla on voimakkaita oireita, minulla on koska minulla on siitepulloallergia, nenävuotoa ja silmät kotisevat ja minun ihoni on punoitava. Onks teillä jotain silmätipaa tai eli allerginen tai lääke, jotta voi helpottaisi minun oireita. Kiitos paljon avustuksesta. Okay. Nyt kolmas tilanne. Asut kerrostalossa, naapurisi soittaa musiikkia kovalla kello 4 aamuyöllä. Käyt soittamassa ovikelloa, mitä sanot naapurille. Anteeksi, kun häiritsen teitä, mutta voisitko ystävällisesti laittaa teidän musiikin ääni hiljaisemmin, koska en voi nukahtaa hyvin ja nyt on kello 4 aamuyöllä ja minulla on varhainen tai jo minulla on aamuvuoro tänään. Toivottavasti se on ok teille ja se on sopiva teille. Kiitos paljon ymmärryksestä. Nyt tilanne 4. Sinun vuokra-asunnossa on 2 rikki. Soita hultuun ja kerro asiasta. Hei, Mesael puhelimessa. Nyt meidän kaihtimet menevät rikki. Voisitko tulla korjaamaan sen tai vaihtamaan sen, kun ehdit? Odotan asuntoon ja olen täällä huomenna ja tänään, koska olen vapaalla. Ja lähetä sitten minulle viesti, kun te voitte tai kun ehdit tulemaan. Kiitos paljon. Sinut on kutsuttu suomalaisiin häihin. Kysy ystävältä neuvoa, miten juhlen pukeudutaan. Joo. Hei, Mesael puhelimessa haluan
ottaa neuvoa teiltä, koska olen kutsuttu suomalaisten aiheisiin ja en ole varma, miten tai mitä on sopivat vaatteet käytävän aiheisiin. Voisitteko suositella jotain, koska tiedän, että olen ollut täällä pitkän aikaan ja aika tiedät paremmin kuin minä. So, yan muna ang ating practice video for now. Hanggang sa susunod natin na video. Paalam!